nyt tulee mini-haul Helmistä. Ja näytän uudempia tuotteita. Semmosia, jotka voi laittaa kiinni mihin sä haluat. Elikkäs mä oon tehnyt tämmösiä. No, tästä näkyy niinku tämmönen. Ne on tämmöisessä kiinni, sitten ne voi kiinnittää vaikka reppuun, laukkuun tai niin. Sitten on tämmönen, missä on simpukka keskellä. Joo, mut nyt niin helmiin. Tämmösiä helmiä on uusia. Sitten on tämmösiä helmiä. Ja tämmösiä helmiä. Ja tulee myös niinku, mä en oo ottanut tätä pois, mutta ensi maanantaina tulee matkavlogi, koska mä menen Viroon, niin joo. Kiitos kun olet tänne asti, moikka! Nähdään ensi videossa.